No niin, se olisi hyvää huomenta sitten kaikille. Ja meikäinen nousi puoli tuntia sitten ylös ja kello on kohta tulee 20:20. Että näin, meikäinen nousi ylös vasta 9:00 nousi ylös ja parta ja hampaat on harjattu ja varta on ajettu ja nyt se on kahviaika ja otetaan tästä sitten aamusumpit ja ruvetaan kattoon sitten mitä tässä hetki sitten vielä tehdään ja ennen kuin tästä lähdetään sitten liikkeelle tuossa tunnin sisään. 11 jälkeen lähdetään sitten taas ulkoilemaan ja siitä sitten eteenpäin sitä ulkoileman yli tunnin sisään sitten. Sitten lähdetään liikkumaan. Joo, tämmöstä. Ja se tästä. Tää numerot kattoo ja tollosta. Mitäs tässä muuta? Oikein mukavaa kesäistä viikkoa kaikille ja tästähän se alkaa se kesäinen viikko. Viikko sitten tällä, että avataan täältä nämä, kun täällä voidaan olla täällä parvekkeita, niin hyvä ilmakin just sopivasti. Ja aika tummalta näyttää pilvettä, voi olla, että vettä tulee, mutta ei se menoa haittaa. On niin sen näköistä, että voi sataa. Joo, kyllä mä arvasin sen, että siellä tehtailla on videoita siitä, kun meikäläinen söi. Otin kuvan siitä, kun meikäläinen syö mustaa mämmiä, niin mä arvasin, että siitä tehtaillaan videoita niin saatanasta. Tai tehtaillaan videoita aika lailla paljon, kun meikäläinen paljon tulee videoita. Sen mä arvasin, että se tulee paljon videoita, ihan pirusti videoita siitä, kun mä kuvassa syön. Otan kuvan, kun mulla on syön mustaa makkaraa, niin tiesin jo heti, että kun mä laitan kuvan, niin siitä tehdään videoita niin, että sielu sietää. Ne vaan painattaa ainakin ne ylilaudan nyymit, niitä tekee. Se on ainakin yksi varma, että ne niitä rustailee menemään niin kuin enemmän kuin lakisalli. Ylilaudan nyymit tekee varmasti. On jo tehnytkin. Yhden mä oon nähnytkin jo. Yhden videon mä oon nähnytkin jo, minkälaisen ne on tehnyt. Mut ei siitä sen enempää. Mut joo. Nyt vähän tuulee ja on tämmönen. Niin kun vähän semmonen vähän viileempi ilma, ettei heti haudinko paista tässä niin kun tuli kuumasti sillä, että tässäkin on kuuma olla tässä parvekkeella, niin tässä on paljon viileempi olla, niin voi tässä mukavasti olla tässä parvekkeellakin sillä, ettei heti kun on parvekkeella, niin ei sitten heti ala jalat hikoontuu niin pirusti, että pikkusen vähän lähdet viemään roskia, niin sulla on jalat niin kuumat, joutuu sukatattaan pois, kun tulee heti jalat hikoilee, niin onneksi ei on nytte. Ei ole nyt niin tunnin kuumana sitten. Mut joo, ei meikä sillä mitään sen ihmeempää, niin mä rupein tosta soittelemaan vähän asioita hoitaan tosta, pitää soittaa ja katsoa, että mitä ne siellä sanoo, kun vähän soittaa ja kysyy, että hop hommat eteenpäin, että hommat saadaan Lutviin tunne. Joo. Mä lähden soittelemaan tästä nyt, niin katsotaan mitä ne siellä sitten, jossakin vaiheessa sitten, mitä ne on sanonut sitten. Ilmoitan teillekin sitten myöhemmin tänään, että mitä on sanonut sitten. Mutta mä rupeen kahvia juomaan ja tässä ensimmäisenä otin kylmän novelle kivennäisvesi sitruunalla. Ihan loistava juoma. Juoma ja kahvi perään siihen, niin sillä mennään. Ei muuta kuin oikein tsemppiä, oikein mukavaa kesäistä viikkoa teille kaikille. Ja nyt mä otan puhelun sinne Kelaan ja sanon suorat sanat niille, että ne ei enää pihtailisi rahoja. Niin sanon suorat sanat niille, että nyt sitä rahaa tilille, että olisi jo, niin pistän kovaa vastaan. Ne on niin, mä en ymmärrä mikä niillä on, että ne voi tehdä niin, että ne ei ilmoita mulle mitään. Ei kirjeellä, ei millään viestillä, ei soitolla, ei millään sano, että joo, me ollaan sulta jäävätty asumistukikin pois. Mä en tiedä miltä kuukautta se on katkaistu se asumistuki, kun ei ole puhunut siitä yhtään mitään.
onko siitä jo puoli vuotta vai kauan siitä on, kun asumistuki on katkaistu. Ja Kela ei ole puhunut siitä yhtään mitään. Ihme pimitystä. Huhhuh, ja vielä kerran huhhuh, mutta joo, ei muuta kuin mä lähden soittelemaan ja pistään kovaa vastaan. Kovaa vastaan tässä, että näin. Mutta näin, ei muuta kuin mukavaa tsemppiä kaikille kesäisille. Oletko käynyt jo uimassa? Minkälaista vesi on? Onko kylmää? Itse en ole vielä tässä käynyt uimassa, mutta kyllähän tässä uimaan keritään vielä. Kesää on vielä paljon jäljellä, niin kerkiä uida vaikka kuinka paljon. Ei muuta kuin mukavaa viikkoa kesäistä viikkoa kaikille.